mites tuli lyyti vaina tyttöparta takas? Kaksosia kanto kone sillaisenkin makas. Aikoisit sä oma pere sure suun lykkää? Mä en lähde minnekään ja lapsekaan ei tykkää. Te vaan kuulette, ei tuu mitään usosse. Ei mun tulis mieleenkään lähteä nyt ruottiin, kun ei oo kielipää. Te vaan kuulette, ei nää ja kehtaa, mihis mä